Uusien viestien määrä on 1. No terve, Esainen tässä soittaa suuntaan ja aamuna mä vihdoin sen mahdollisuuden lukea tämän sun pokerifilosofian kirjoituksen, joka on kyllä tosi voimakas ja myös inspiroiva, ajatuksia herättävää. Sitten tämä sun jäntevyys ajattelussa, tämmöinen elastisuus, moniulotteisuus, tämä on hyvin vaikuttava. Ja se kontribuutio, mikä sulla on annettavana, mikä tästä hehkuu sieltä takaa läpi, on tosi suuri. Haluaisin vaan kiittää tästä tekstistä ja onnea matkaan. Olisi tosi hienoa saada mun pidempiin juttuihin, aika lyhyt kuitenkin siltä vuoden penkireen hommeli. Irti ottaa Alamolla viikon päästä olisi tämmöinen yksi konteksti, 2-päiväinen juttu. Jos katsot tuolla hakusanaa, niin se löytyy helposti. Tämän vuoden tasoukset on molemmat tällä hetkellä loppu, mitä varmaan sitten tapahtuikin muutosta, mutta joka tapauksessa 5 joku peruutta niin päin pois. Mutta onneen matkaan sun elämässä. Tämä oli tosi hieno saada sun esse ja aistia sun hengen voima.